Niin, ja nyt ollaan täällä Hintertuksin vauhtipaanan yläosassa, jota ei ole vielä tehty, mutta joka tähän tehdään sitten ennen tuota vauhtiturneita Amerikassa, kun joukkue tulee laskemaan, ja ratamestari Kiiveri tekee meille esittely tästä. No niin, ja sitten nämä tuossa kovemmat kaverit, Euroopan kapimiehet, ne lähtee tuolta ylhäältä, kiipeivät loppumatta tuonne ylös, lähtöpaikka on sieltä. Tässä kohtaa on semmoinen kirkat ja sairaala tänne, lähdetään ilmasta lentää tänne kirkanteen alle, ja sieltä kun tuolla näkyy tuo keltainen lätkä suoraan edessä, ja se rata tehdään suoraan sinne, menee sieltä alas hoitamattomalle alueelle. Sieltä se lähtee kaartaan vasemmalle kohti tota, missä on tuo tummempi lätkä tuolla, tämä tummempi maa-alue. Ennen sitä se lähtee kaartamaan tiukasti oikealle. Eli missä nyt näkyy hissin vieressä hoidettu rinne, ja se tulee sen hoidetun rinteen tänne oikealle puolelle, eli hoitamattomalle alueelle. Ja sitten se lähtee kaartamaan tonne hoitamattoman alueen loppuosa, ja siellä on sitten se maalialue. No niin, se oli siinä.